Sen verran sanon, kun kaikki on niistä omista pelastumisistaan kertonut, miten vaikeasta tilannesta voi vielä hengissä selvitä. Ja teille jätän kysymyksikin, että oliko enkelit asialla vai oliko Jeesus itse? Minä tuolla Etelä-Suomessa käytiin monena vuonna Savotassa ihan tuolla Helsingin ympäristössä. Sitten siellä oli niitä tuulenkuuta puita ja minä olin moottorisahamiehenä usein ja hevosmiehenäkin. Sillä lailla, kun se oli jääty niitä konkeloita tälle toinen puu toista ja vasten pystyy siihen. Ja minä rohkeana poikana niitä kuattelin siellä. Ja sitten kävi silleen yhden kerran, että minulta moottori sammu siihen ja nostin piani pois. Niin se tuli just minun pien kohdalta sieltä yllältä se runko siihen. Ja minä ihmettelin, miten tämä moottori nyt sammu, kun täällä bensatangista oli kierretty korkkia auki. Ja minä ihmettelin jo siellä, että kuka tämän kävi kiertämässä, kun en minä ketään nähnyt sitten ympärillä. Jos en nostanut piätä sillä hetkellä, niin minä olisin ollut männyttä miestä. Herra halus vielä, että tänä päivänä vielä kohta 80-vuotiaana olet kertomassa vielä sitä, että on mahdollista, että Jeesus elää. Ja sen, tämä lähtöhetki ei vielä tiedä. Sen verran, että lauletaan vaikka yksi säkkistö vaan tuosta virrestä. 581, niin tässä neljä näitä kaikkia on. Tämä viimeinen säkkistö, minä voin lukea tämän. Jos elää, no niin. 581 viimeinen säkkistö. Niin jos tästä jäisi mieleen meille se, että lähtöhetkiä ei ole vielä kellekään tiedossa, niin olisi niin valmis, että Jeesuksen kädestä saisi piirtein kiinni lähteä. En osaa tätä. Ja Jeesus sanoi, että vaikka yhdelle vielä kerkki sitten käydä kertomassa, että on tämmöinen toivo olemassa. No, peisottaa. Mullekin on outo ihan. No, luetaan se viimeinen säkkinen sitten, jos ei tuota. Voitaisiin lukea vaikka laulettaisikin. Jos sen laulasta. En osaa. Ei, ihan outo. Tämä ei ole toista säveitä piskirjassa, että se on ainoa jotakin kaksosseveitä. Millä muulla ei ole tätä säveitä kuin tällä. Monta kertaa on toinen laulu löytyy, tällä ei ole. Ja tämä on sellainen, jota minä en ole kuullut ennen laulettava, enkä itsekään vielä, mutta tämä nyt. Estellä on sen lausu. No, Estellä lausu. Jos elän tai kuolen, niin ainoastaan on turvani voimassa Herran. Maan povehen siemen ei katoakaan, vaan nouseva sieltä on kerran. Kun lepää se talvensa siellä, taas nostaa sen aurinko keväinen. Oi Jeesus, sä aurinko armoinen, sä herätät näin myös ruumiini kuolosta vielä. Aivan oli outo.